ihan niin kuin mies olisi ollut arvokorturnauksessa vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten vain kiekkoa sinne maalin eteen. Sekä tässä ainoa lääke on nyt, kun pelataan näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomo Ruutu, sinne Mikko Koivula. Ja Koivu lyö Suomen finaaliin! Koivu lyö Suomen finaaliin! Ai! Sitten vuoden 2001 Mikko Koivu lyö Suomen finaaliin! Ja mistä lähti homma liikkeelle? Ville Koistinen ensikertalainen lyö kiekon päätyyn. Ja Mikko Koivu tulee sinne ja iskee Suomen loppuotteluun. Ylivoimainen ennakkosuosikin Venäjä on lyöty. Ja oi. Suomi loppuotteluun jatkoaika maalilla. 5:40 pysähtyvät kellot, kun 24-vuotias Minnesota keskushyökkääjä taistelee Jeremenkon kanssa ja siellä lepää! Suomi on loppuottelussa ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2001. Leijona miehistö on ollut ilmiömäisessä vedossa tänään. Tämä taistelu, mitä on nähty kentällä, se on vailla vertaa. Ja katsokaa vielä kerran Tuomo Ruudun taistelu. Ja mistä lähti homma liikkeelle? Milwaukee-puolustaja Ville Koistinen tuo kiekon kuin ei mitään hyökkäysalueelle. Tuomo Ruutu, Mikko Koivu ja nauttikaa kotikatsomo, nauttikaa! Siellä on! Suomi on finaalissa!